Ukko-Pekka synttärit, viimeinen peli. Ja sit mennään hakemaan pyssyjä. Mikä meininki hei? Hyvä! On hyvä meininki. Vimppapeli lähtee hei käyntiin. Mikä meininki? Hyvä. Hyvä jät. Hyvä, hyvä. Ja hyvä tytöt. Tytöt näyttää nyt pojille sitten mikä on meininki. Hyvä. Ja siitä vielä ladataan. Ja. Kohta lähtee. Liput vielä ei kenenkään hallussa. Sinisen joukkojen taktiikkapalveri. Täällä hiotaan hyökkäyskuvioita. Täällä ei puolustella vaan. Hyökätään. Ootteko valmiina? Komia keliä. Hyvä täällä on oranssi. Niin valmiina kuin ollaan voi. No niin, valmistautukaa. Kohta lähtee. Siitä sininen joutui ristituleen. Se säilyi hengissä, vei se sininen. Ammu kylkeen sitä. Me ampun ikkunasta. Ampun ikkunasta. Uletuks. Et uletu. Vähän liian korkea. Mihinkä se meni? Tarkkana. Saitteko te? Hyvä. Isä vihollisia. Kulma, kierrä. Siinä. Ammu vaan. Vähän meni ohi. Tähtää, tähtää. Oi vitsi, patit loppu. Ase ylös ja lataa. Kuoli. Ase ylös, Veeti. No niin, tänne tultiin vähän latailemaanaksi ja pateja kuluu. Hyvä. Nyt kääntää lippu. Nyt on punaisia. Nyt käännetään punaisille. Punainen ottaa lipun haltuun. Veeti kuoli. Pidä vaan vetää ase pystys, hyvä. Ase ylös vaan, kun tulee osuma. Oh-oh. Kato, selvis sininen tosta. Sai käännettyä lipun ja kääntää tuolla toista lippua. Loppuko patit? Patit loppu, oh-oh. Joo, kuolleet ase ylös. Sitten kun kuolee, niin ase ylös omaan päätyyn takaisin. Onko sä kuollut? Ei. Okei. Okay. Vaikea pelaa, kun käsi on tahmaa. Hei, hyvä. Onks toi lippu kenen hallus? Se on punaisella teillä. Hyvä. Kenes toi on? Se on teillä kans. Hyvä. Tuo käännetään. Sieltä kuoli. Ja ase ylös heti vaan! Ase ylös heti vaan! Yes! Tää on ihan hirveä. Hirveä meistä. Joo, pääosuma! Headshot! Pidä vaan ase ylhäällä. Jos patee vielä. Ja patit loppuu! Osu ja patit loppuu!
näihin kuvia tunnelmiin. Joukkuekuvan aika. Näihin kuvia tunnelmiin. Ukko-Pekan 9V-synttärit. Olisiko siinä ensi kerralla sitten ohjelmaa? Ukko-Pekka voisi olla tossa toi keskimmäinen pelaaja. Ässä kiittää. Näkemiin kuulemiin.